Moikka, me ollaan nyt täällä Järvenpäässä. Kuka sä oot? Mä oon Liina Lehtimäki. Mä oon Järvenpään metsänkävijässä. Eli sä olit viime kesänä tällaisen kämppileirillä. Mitäs sulle jäi sieltä mieleen? No, mulle jäi ehkä mieleen se kansainvälisyys ja semmonen, että siellä sai niinku tutustua uusiin kulttuureihin ja niinku eri kulttuureista tuleviin ihmisiin. No, olisiko sulla joku semmonen paras muisto, mitä sulla tulee mieleen sieltä leiriltä? No, ehkä se, kun oli se korikiipeily, niin vaikka mä pelkään korkeita paikkoja, niin siellä oli niin semmoinen hyvä henki ja kaikki kannusti, niin uskalsi silti mennä sinne. Okei, sä oot siis lähdössä nyt seuraavaksi kämpille, niin miten sä niin valmistautuisit tähän kämppileiriin? Ainakin kumpparit on hyvä ottaa mukaan, se oli jäänyt niinku, monilta kotiin, koska siellä oli aika paljon kaikkea kuraa ja tämmöstä, niin se on paljon kivempi niin. No, sä oot ite partiolainen, sulta varmaan löytyy varusteita, mutta jos lähtee tuollaisena ei vielä partiolaisena sinne kämpille, niin pitääkö hommata jotain erikseen jotain kantolaitteita, makupussia tai tällaista, vai saiko jostain lainaan tai muuta? No siellä oli aika paljon silleen, että sai lainaa niitä, et ei ollut pakko hankkia niinku etukäteen niitä kaikkia varusteita. Okei, hyvä juttu, eli voi lähteä ihan semmoisen, että ei ole itseltä mitään kokemusta tai varusteita. Joo, sieltä neuvotaan ja annetaan lainaa ja sellaista. Okei, hyvä juttu.